Hyvät toverit, vaalit on pidetty ja eduskunta on ottanut askeleen oikeaan. Kansa, tai se osa kansasta, joka äänesti, antoi valtakirjan uusliberalistisen talouspolitiikan jatkumisen. Palkansaajalle, opiskelijalle ja työttömälle tämä tietää entistä huonompia aikoja. Vaalit voittaneen keskustan puheenjohtaja Sipilä puhuu yhteiskuntasopimuksesta. Yhteiskuntasopimuksella Sipilä ilmeisesti haluaa AY-liikkeen sitoutumaan nykyisen politiikan jatkoon. Muistamme hyvin kepun aiemman työreformiajatuksen. Tavoitteena on lisätä työllisyyttä pakottamalla työttömät töihin ilman palkkaa tai palkalla, jolla ei voi elää. Polkemalla työoloja, rajoittamalla ennestäänkin vähiä lakkoja, estämällä palkkojen nousu ja vaikka pidentämällä uuden työntekijän koeaikaa. Kapitalisti onkin kyennyt tekemään työläisen hyvinvoinnin madaltamisesta omaa kilpailukykyään lisäävän tekijän. Myös työläisten etujärjestöt ovat valmiina madaltamaan työläisten hyvinvointia Suomessa toimivien kapitalistien hyväksi. Koska työläisten hyvinvoinnin alentamista on tullut osa kapitalismin kilpailua, niin arvolain vaikutuksesta se myös kilpailun osana pysyy. Jokaisessa työehtosopimusneuvottelussa se otetaan uudelleen esiin. Ei siis ole kysymys työläisen ja kapitalistin yhteisistä edusta, vaan yhden kapitalistin edusta toiseen kapitalistiin nähden. Jos yksi kapitalisti saa jatkaa tuotantoaan ja sen hallitsemat työläiset työtään, niin toinen kapitalisti häviää ja häviävät sen hallitsemat työläiset. Eli työläiset on laitettu taistelemaan toisiaan vastaan. Työpaikkoja ei yhtään lisää se, että työntekijän asemaa heikennetään tai palkkoja lisätään. Lasketaan. Konsensus, jossa molemmat osapuolet voittavat, ei ole teoreettisesti mahdollista, ja kuluneet 20 vuotta osoittavat, ettei näin ole käytännössäkään. Tästä tilanteesta ei päästä enää irti sopimusteitse uusliberalismin raameissa. Se onnistuu vain nykyisen uusliberalistisen talouspolitiikan perusteita muuttamalla. Vaalitulossa tarkasteltaessa on tunnustettava, että vaalituloksen perusteella ihmiset eivät näe vasemmistoa vaihtoehtoa. Reaalisosialismin murtuminen hävitti suurelta osalta vasemmistoa selkänojan ja vaihtoehdon. Oman asemansa turvaamiseksi perinteinen vasemmisto asettui tukemaan uusliberalistista politiikkaa, eikä pystynyt tarjoamaan sille mitään todellista vaihtoehtoa. Tästä johtuen myös luokkatietoisuus on tänä päivänä hyvin vähäistä. Porvarilliset tiedotusvälineet pitävät yllä ja vahvistavat käsitystä siitä, että uusliberalistinen leikkauspolitiikka olisi ainoa vaihtoehto. Ne yrittävät vakuuttaa ihmiset siitä, että nykyinen kestävyysvaje olisi seurausta työttömän eläkeläisen lapsiperheiden vammaisten tai opiskelijoiden liian suurista etuisuuksista. Päinvastoin. Kestävyysvaje on seurausta vuosikymmeniä harjoitetusta uusliberalistisesta politiikasta, jossa yritysten ja suurituloisten verotusta on koko ajan vähennetty. Ahon hallituksen ajoista ansiotulojen verotusta on kevennetty 14 miljardia. Verotuksen painopistettä on siirretty progressiivisesta verotuksesta kulutuksen verotukseen. Olemme hyvää kyytiä matkalla kohti tasaverotusta, jossa yhä suuremman osan veropotista maksavat pieniä keskituloiset. Yritysten verotus on koko ajan alentunut ja osa yrityksistä ei maksa veroja enää ollenkaan. Veronkierto on laillistettu. Rahaa siis on, mutta se on väärin jakautunut. Kuluneet 20 vuotta ovat osoittaneet Euroopan unionin luonteen meille kaikille suomalaisille. Euroopan unioni ja NATO eivät ole koko kansan projekteja, jotka takaavat eurooppalaisen arvomaailman. Euroopan unionin todellinen luonne, oikeistolaiset päämäärät ja arvomaailma ovat vieraita valtaosalle ihmisistä sekä teoriassa että varsinkin käytännössä. Euroopan unionin Venäjän politiikka pakotteineen on ajanut Euroopan sodan partaalle ja sadat suomalaiset yritykset vaikeuksiin. Kaukana ollaan siitä rauhanomaisen rinnakkaiselman politiikasta, jonka takumiehenä toimi 70 vuotta sitten fasismin murskellut Neuvostoliitto. Nyt 25 vuotta Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen fasismi nostaa jälleen päätään Ukrainassa ja muualla Itä-Euroopassa. Eikä siitä perussien vaalimenestyksen perusteella olla kaukana Suomessakaan. Porvaristo hyväksyy fasismin nousun, koska se ei uhkaa kapitalistista omistusmuotoa. Näin vappuna, työväen juhlapäivänä, meidän on hyvä nostaa esiin suunta kohti sosialismia. Kapitalismi on yhteiskuntajärjestelmä, joka ei voi turvata ihmisoikeuksien toteutumista käytännössä, työllisyyttä eikä toimeentuloa kaikille kansalaisille. Kapitalismissa elämme jatkuvassa taloudellisessa kriisitilanteessa. Myöskään ympäristön kantokyky ei enää kestä kapitalistisen järjestelmän haltutonta luonnonvarojen riistoa. Meidän täytyy keskittyä työväenluokan luokkatietoisuuden herättämiseen.
Yli 95% maailman ihmisistä kuuluu työväenluokkaan, vaikka työväenluokan rakenne onkin erityisesti länsimaissa muuttunut. Meidän on panostettava tieteellisen sosialismin teorian kehittämiseen, opiskeluun ja levittämiseen. Työväenluokka ei pysty vastustamaan porvariston ylivaltaa ilman yhteistä arvomaailmaa. Työväenluokan taistelun tunnus on kaikkien maailman proletaarit liittymään yhteen. Uusliberalismin vastaisen rintaman rakentaminen niin Suomessa kuin maailmanlaajuisestikin on aivan välttämätöntä. Tähän työhön me tarvitsemme kaikkia edistyksellisiä voimia. Ja tässä työssä kommunistit ja marksilaiset ovat avainasemassa. On aika unohtaa keskinäiset kiistit ja erimielisyydet ja yhdistää voimat porvaristoa vastaan. Paljon nykyistä suurempi osa työläisen tuottamasta lisäarvosta kuuluu kansalle. Hyvää vappua! Hyvä, hyvä.